Nykypäivän hiihdossa suuri osa kilpailusta päättyy kiriin tai irtiottoon. Se ei ole kuitenkaan ihan niin yksinkertainen asia, koska sitä ei aina kuitenkaan ratkaise se, kuka on nopein. Esimerkiksi jos olet kisa-aikana joutunut ottaa niin sanotun välikirin, niin vaikka sä olisit paperilla ja ennakkoon ajateltuna kovin niin sanottu loppukirimies, niin se on voinut syödä sulta jo kovimmat paukut. Se on aika haastava yhtälö yrittää samalla säästää mahdollisimman paljon energiaa matkan aikana, mutta silti olla riittävän hyvissä asetelmissa, että sä pystyt kiriä. Pitää punnita vaan ne omat vahvuudet ja niiden mukaan luoda taktiikka, millä tavalla lähestyä sitä loppua. Asetelmaa haettaessa ei voi välttyä kontakteilta, mutta siinä on olemassa tietyt herrasmiessäännöt, että napiteellä ei tule sääreen sisämutkaa. Se on ihan sekunnin murto-osista kiinni, että kun se oma paikka tulee ottaa se hyvä asetelma tai just se rako alkaa syntymään sinne, niin ne ei ole semmosia asioita, mitä sä voit etukäteen päättää, ne pitää vaan aistia. Ja just esimerkiksi semmosilla pienillä eleillä sun pitää näyttää se, että tää on mun paikka ja mä oon menossa siihen. Että vastustaja, jos se huomaa susta tai aistii susta taas sitä yhtään vähän sitä epäröintiä, niin se tilanne menee ohi ja sun kisa voi olla siinä. Loppukiriin tullaan kuitenkin sen verran hapoilla, riippumatta kilpailusta, että ei liikuta omaa absoluuttista maksimivauhtia. Sen takia esimerkiksi laskusta tultaessa on hyvin tärkeää avata riittävän aikaisin pakettia alkaa hiihtämään, koska silloin sun ei tarvi itse luoda sitä vauhtia, vaan saat säilytettyä vaan sitä vauhtia, mikä sulla on jo valmiiksi sitä laskusta tultaessa. Loppukiri on noin 10-15 sekuntia kestävä tekninen ja fyysinen suoritus, mutta siinä ei ratkaise pelkästään tekniikka ja fysiikka. Kun sä tuut siihen keulassa siihen loppukiriin ja sun pitäisi keskittyä vaan siihen, että sä katot sinne kaukaisuuteen loppusuoraa omaa kaistaa pitkin maaliviivaa kohti. Mut kun kavereiden suksen kädet alkaa tulla pikkuhiljaa sun rinnalle ja sulla alkaa olla sitä maitoa niin paljon jalassa, niin se on helppo antaa se ajatuksen herpaantua siihen. Ja sä alat laskemaan niitä viimeisiä metrejä pikkusen liian aikaisin. Kaikki se vuosien työ ja ominaisuudet, mitä sä oot pystynyt hankkimaan itsellesi, menee hukkaan, jos sä pystyt keskittymään siihen yhteen olennaiseen asiaan ja työntää sun varpaita ensimmäisen maaliviivan yli voittajana.